tämän päivän ajoteemana lähdetään Hyvinkäälle kokeilemaan Hyvinkään rataa, vähän lauantaipäivän ajeluja sinne. Tuo lauantai-aamupäivä kello on itse asiassa 10 vai 12, rata aukeaa Hyvinkään 12 aikaa ja navin mukaan mulla on noin 10-15 yli perillä siellä, niin keritään just hyvin alkuun. Happeningit alkaa siellä, niin saadaan pyörät alas ja tuota, ratamaksut on maksettu aamulla jo nettipankin kautta, niin ei muuta kuin ajelemaan, niin käydään tsekkaamassa Hyvinkään rata. Itse on ajanut siellä vaatimattomasti 20 vuotta sitten, että saattaa olla pikkasen on rata muuttunut sen jälkeen, mutta katsotaan mitä Hyvinkäällä näyttää tänään. Jos sieltä pääsee oikaiseen radalle jostain. Mutta tuossa ainakin näytti olevan varikon reunalla tuossa tuolla semmonen kyltti, mistä mennään portista läpi ja tullaan siihen lähtösuoralle, niin mä ajattelin siitä ainakin lähteä.